Nyt on sun mahdollisuus voittaa lomamatka Brasiliaan. Kyllä, kuulit oikein. Lennot, hotellit, hotelliamupalat, kuljetukset sekä 4 Dehit treeniluentoa mun luona mun omalla privaattigymillä. Tällaista arvontaa ei oo hirveän moni aikaisemmin tehnyt. Tää on kova luokan paketti. Ja jos sua kiinnostaa osallistua kyseisen arvontaan, niin biosta löytyy linkki sekä tarkat ohjeet ja säännöt, miten kyseisen arvontaan osallistutaan. Viimeisenä iltana tietysti käydään sitten vähän juhlimassa ja chillailemassa ja nauttimassa Brasilian antimista. Tervetuloa osallistumaan arvontaan sekä nähdään striimeissä. Alright, original cast, olisiko tämä jakso 14? Me ollaan 14 jaksoa sisään, ja meillä tuli 10 000 näyttöä kertaa yhdelle jaksolle. Se oli jotenkin semmoinen, no mä en ajattele, 10 000 ihan tulisi täyteen, mutta se oli hieno saavutus. Mä oon erittäin kiitollinen kaikille katsojille sinne, joten kiitokset teille supportista. Ennen kuin päästäisiin aloittaa, pistä Renne seurantaa ja pistä... Miten se pääsee? Pistä Toni seuranta. Toni on tossa kohtaa nyt. Tossa. Nyt se on suoraan Toni pää. Toni ja Renne seuranta Instagramissa. Jos teitä kiinnostaa building vaatteet, esimerkiksi tuo paita, mikä Tonilla on päällä, description boxista löytyy linkki sinne. Sekä description boxista löytyy linkki. Otetaan yhdet podcastit, joita myöskin Renne hostailee, joten käykää kuuntelemaan vähän erilaista podcastia sieltä. Kyllä. Pidemmittä puheitta, ihan ensimmäinen kysymys Tonille on, että miten sä oot oppinut runkkaamaan vasemmalla kädellä, kun se on oikea käsi on käyttökelto? No tässähän on tämmönen helppo homma, kun niin tota, vetää se semmoisen kuukauden selipaatin itsensä kanssa. Niin tota. No kyllä tässä rupeaa jo no, pikkuhiljaa on päässyt oikeallakin jo pyllyykin pyyhkimään nyt, kun sai kipsin pois tuossa torstaina. Niin. No niin. Mitä oli vaikeampi haaste, kun saat sen käsi oli täysin niin toimintakyvytön niin sanotusti, niin mitä sellaisia haasteita sun tuli, kun me mietittiin niitä yhdessä podcastissa, että mitä mahdollisesti tulee niin sukkien jalkaan laittu jne. Niin... No itse asiassa sukat pystyi laittamaan hyvin jalkaan, kun se oli 45 asteen kulmaan kipsattu se käsi, eli kun se ei ollut kantositeessä, niin me pystyin aika hyvin kuitenkin niin kuin toimimaan. No tietenkään en vieläkään pysty mitään lumitöitä tekemään, enkä tämmöistä, mutta niin tota, nyt pystyy kuitenkin ovenkahvat jo avaamaan, että pystyy painamaan ja takapuolen pyyhkimään ja toisen kainalonkin pesemään nyt. Että niin tota, näähän kyllä siinä oikeastaan aika hyvin niin kuin selvisi. Selän kuivaaminen ja kaikki tämmöinen suihkujälki oli semmoista, että ai heitto, että eihän tässä nyt tarvitse kuivaillakaan. Ja semmoisia pikkuhommia, mutta siis pärjäs kyllä ihan. Joo. Rennehän siis heräsi tässä just päiväunelta, niin se menee ihan niin kuin sielat kuin helmäpelissä. Mä kyllä joo, ja tässä tota, muutenkin tuossa tota, kameralla tuli tuossa tommonen pieni tilanne, että parisuuden status muuttui eräällä ystävällä tuota varatusta vapaaksi, ja hän on yhtäs pari päivää viettänyt tässä meikäläisen sohvalla, niin tokihan tätä eroa on täytynyt sitten juhlistaa asianmukaisen rituaaleen, eli menty on, niin tässä on vähän nyt nukuttu univelkaa pois. Joo, mullakin kaverilla se kasvatti oregaanoa, niin ne oregaanopuskat tuli valmiiksi eilen. Niin se tuli sitten, tai tuli kylään niin sanottu eilen, että siinä sitten maisteltiin erilaisia oregaanoja ja mäkin olen vähän jumissa vielä eilisestä. Ja tässä vielä sitten tasotellaan tilannetta tietysti. Täällä on jo kyllä, päivän reenattu. Täällä on jo päivän kolmas reeni menossa, kun on tenssi paukuttaa tuossa kädessä menemään ja herättelee tota hanskaa. Selkä on reenattu ja toinen käsi salilla jo. Ja... Joo, ennen kuin me aloitettiin tätä lähetystä, niin Tonilla nytkin koko kroppa vähän vinoa, kun se oli tuo tenssi päällä ja oli vähän liikaa poveria siinä. Niin se vähän perkele saatana yhtäkin, kun lähti käsiellä omaa elämää. Meinas lähtee käsi hanskasta niin sanotusti. Milloin Renne muuttaa sitten? Sä no lauantaille on siis muuttomiehet tilattu, mutta tota, no tänään mä nyt tässä ajattelin vihdoin viimein tehdä, laittaa vähän rikkaa ristiä, eli ruveta vähän pakkailemaan ja siivoilla, että kämppäs, kun tässä vitun monen kiire tulee. Ja. Huomenna on, mulla on huomannut aika tuota kiireinen päivä on täynnä duunia ja kuvaushomma ja muuta, niin käytännössä mulla on tää ilta ja perjantai
aikaa saada täällä kaikki kasaan. Firmasta oli muuttolaatikotkin loppu, niin mä tiedän vittu. En mä tiedä, kai voi vaan heitä skruimaan sen tavaras roskiin ja työnnä loput jätä säkkeihin ja katsoa. Onneksi tosiaan pitkä muuttomatka, niin kuin sanoin, että se on tosi niin, se on kulman takana, että okay. 90 metriä on muuttomatka. Niin... Käytättekö te autoa siinä? Niin, sitä en tiedä sitten, en tiedä. Vanha tuttu, joka tulee, tota, kun firma tulee sitä hoitaa, niin katsotaan. Katsotaan, miten sitä käy nyt sitten, mutta eiköhän tämä nyt tästä jonkunlaiseen järjestykseen saada pikkuhiljaa tämäkin homma. No niin. Mulla kävi itse asiassa pieni loukkaantuminen salilla. No. Mä vittu, nyt mä oon taas alkanut kerää painetta ja mä oon ihan täydessä iskussa. Ja paino noussut ja mä oon tein joka päivä lihashuolto ja venyttely- ja aktivointiharjoittelua. Pikkusen olin ehkä laiskistunut. Et mä, siis tämä syy on täysin mun omasta syystä, miksi mä loukkaan noin. Olisi pitänyt suorittaa enemmän, mutta mä en ymmärtänyt, että mulla oli liikkuvuus heikentynyt. Ja mä otin kyykkytangon, mulla oli pari sataa kiloa siinä. Ja mä otin 180 lämmön, se oli ihan ok. Sitten 200 kiloa, niin se taittuu, tai se upposi niin syvälle mun epäkkäisi, tiedätkö, enemmän kuin se 180. Se taittuu ja mulla taittuu toinen olkapää pikkusen. Ja pikkusen kun sillä mä sanoin, ai vittu. Mä sanoin, fuck it, mennään vaan, motherfucker. Ja sitten mä tein sen pakonomaisesti sen progressio, jos mä vaan räkkäsin, mä sanoin muille, nyt loukkaudun, aah! Ja tota, mä jätin yhden treenin välistä ja annoin vähän huilia, nyt se on kyllä ihan täydessä iskussa ja tänään menen sitten treenaamaan, mutta jo olkapää loukkasin kyykänessä, on sekin mahdollista ilmeisesti. Mäkin olisin jo paljon muuten treenaan, että mä sain painonkin paljon työnnettyä nyt omiin ennätyksiin, niin sanotaan 2-2 tuossa vaan, mutta nyt tosiaan tästä taas vähän ollut tää viikonloppu, tai alkuviikko vähän tämmöistä, vähän tota, sanotaanko, tanhuomisen täytteestä, niin nyt taas pikkuisen pannaan. Tampaa ruotuun takaisin. Meillä on tota, viime podcastissa lähtien hirveän määrä kysymyksiä. Me voitaisiin aika vaan vetellä kyssäreitä läpi ja no, katsoa sitten. Tota, yleisöltä on tullut niin hirveästi kysymyksiä nyt. Niin, nämä ei ole missään järjestyksessä. Mä en ole vastuuta näistä kysymyksistä taaskaan. Elkä. Nää, hei, minun on pakko katkaista tähän väliin ja sanoa, että ääni pätkii tänne päin aika paljon ja kuvat seisoo ihan paikallaan, että niin tota, etten tipu kärryiltä. Okei, sä oot kyllä ihan ajassa ja mulla toimii, että tota, siis kuulet sä meitä huonosti? Siis kuulen, mutta välillä vähän pätkii ääni, mutta kuvat seisoo ihan paikallaan. Okei, onko sulla... Ei täällä mitään tapahdu sen kummempaa, silmät mulla sen jälkeen seisoivat päässä. No, tuossa on jumittunut tuommoinen rennen tyhjä katse, minä voi ottaa sitä puhelimella kuvan. Että. Niin tota, mutta siis tota, kyllä ääni toistaiseksi kuuluu, välillä vähän niin kuin pätkii. Ehkä kokeile heittää sun puhelisen ikkunalle kiinni, jos saat sen siellä mahdollisimman lähellä. Ehkä sieltä tulee lisää kenttää. Tämä aika lähellä on, mutta voimme tietysti vielä yrittää. Joo, siinä on joku musta kohta, koska hei, meillä on aikaisemmin ei ole ollut oikein tämän kanssa ongelmaa. Tämä on toiminut vähän niin kuin joka puolella. No nyt se on tuossa ikkunalaudella, että melkein täysin ja se näyttää 5G:tä tuossa nyt. No, mennään näillä mitä on. Ja jos te ette saa kuvaa päivitettyä esimerkiksi, tai minä en vissiin pysty päivittämään tästä mitään. No, ehkä se pysyy sitten jäätyneenä sulla. Meillä näkyy kuva, liikkuu kyllä. Joo, okei, ota kyssäreitä. Näissä ei edelleenkään, mä en ota vastuuta näistä nyt. Kysymys, jos täytyisi valita yksi koko loppuelämän tasakaloreilla niin, että kehitys olisi olematonta kautta nolla, 2 loppuelämä minimiplussalla niin, että kehitystä tapahtuisi, mutta paino nousi todella hitaasti. Okei, tuossa ei mitään pointtia. Okei, pitää tyhmä kysymys. No ehkä mä luen näitä kysymyksiä, niin kuin mä aloin lukea niitä. Okei, miten suomalaiset... Tämä on esimerkki, just ne esimerkkinä. Tuossa on hyvä esimerkki semmoinen, että jos mietit edes noin tyhmää kysymystä, että vittu lähetä sitä, niin kyllähän tuolla on hyvä malliesimerkki siitä, että käyttäkää vittu aivoja ennen kuin rupeat käyttää näppistä. Kiitos. Seuraava. Okei. Joku kysyy, pyyhittekö persen etu vai takapuolelta? Siis kaikkia... No, on perse takapuolella, mä pyyhin sen takapuolelta. Että jos on tietysti etuperseinen siis, olento, niin jos niin kuin jälkeen on naama,
on vähän sama kuin perse, koska jengi suu suoltaa niin paljon paskaa. Niin silloin varmaan kannattaa pyyhkiä niin kuin etupuolelta, mutta noin keskimäärin niin varmaan... Käyt paskalla, niin se näyttää sitten täältä. Eipä käy paskalla, niin all right. Ei, ei, mutta... menen jonnekin vittu ylilailla, että jodeli, voi pyyhkiä persen sen jälkeen. Pitää sanoa kyllä, että silloin joskus, en tiedä muistaako Timo tai Renne, joskus ennen 2015 kisoja se minun raaka offi taisi olla joku, se, silloin nyt ei lihasta ollut vielä niin paljon, mutta se offipaino kävi sillä saassa 30. Ja se kun ei ollut semmoista niin kuin hirveän tiivistä lihaa, niin silloin oli jumalauta pakko mennä etukautta. Siis vähän aikaa. Ja olisi pakko pitää muija. No se olisi ollut toinen kuin vaihtoehto, mutta... Ota nyt, venit, työsit sä sitä paperia vai venit sä tuolta etukautta? Venin. Eikä jalkojen välistä ja sitten sä vetäsit sillä tavalla. Joo, niin kuin... silleen niin kuin sieltä takaa puolelta kohti välilihatsu. Sitten kun tekee tarpeeksi kauan, niin kivekset alkaa saada semmoisen ruskean sävyn. Kiveksissä roikkuu pastille ja sen jälkeen. Niin. Mut nyt, siis se oli kyllä ihan niin kuin pakko, tuli vaan tälleen tuosta... muistona mieleen, ja nythän sitä ollaan menty sitten vasuurilla niin pitkään, kun tuo käsi oli kipsissä, että nyt on siirtynyt jo taas tuohon oikeeseen. Mutta ootteko te kuullut, kun jotkut pyyhkii persessä seisten? Ettekä te sellaista tee? Siis eihän se niinku siis periaatteessa... Siis seisten, kun ne alkaa pyyhkimään, ne nousee pystyyn sellaiseen ja niinku puoliseisoma asento. Ja... eikö siinä niinku painu pakara? Mulla ainakin niinku jännittyy pakarat, jos mie niinku seison. Niin. Mä mietin ihan samaa, että kyllä sulla on aika pienet pakaralihakset tää tuolla, jos sä pystyt seistä itseasiassa vetästä. Siis mä nimenomaan käytän vasenta kättä, se ei mä levitä mun hanuriin, tiiätsä, että mä oikealla pääsen hyökkäämään sinne itseäni kuin resurssiin. Mä kuitenkin aina tilanteen, aina sulla on mahdollista käydä käsisuihkua ensin ja sit vaan ikään kuin taputtelee sillä paperilla kuivaksi ja puhtaaksi. Mut sehän oli paras Taimaassa, kun oli ne pesevät vessanpöntöt. Niissä oli ne suihkut saakin. Okei, nyt kun päästiin tähän puhtaisiin persereikkiin, niin siis tykkäättekö te siitä, että saatte rimjobin? Aivan vittu, helvetisti. En mä, mua ahistaisi. Mä oon aina, että okei. Sen takia just mä tykkään, että käyttää käsisuihkua ja näin, niin se alue on aina valmis rimjobille, koska et koskaan tiedä, koska joku saattaa nuolla sun persereitä. Mulla käy vaan sääliksi ihan vitun paljon, jos joku niinku... No, itse myöskin kyllä, no joo. Myöskin toi... Mites Toni, onks sun toi mieltä? Siis, no ajatuksena vois miettiä näin, että ethän siihen itse sitä persereikää nuo. No kyllä mä naisen. Kyllä mä olen. Niin, mut omaa. Kyllä mä itse vaan olen. Mutta niin tuossa... No jos vasta omaskin. On vähän sama kuin, että ihmis omaa munansa, niin se käy homoon. Pystyy se mukaan ihme omaa. No Rennellä on niin pitkä kuuli, mutta... Niin tietenkään pystyy, mutta siis niinku teoreettisesti. Siis sanotaan näin, että ei sinne, kyllä minä sen verran pien huoleen, että ei sinne kyllä paskaa sinne perseeseen jää. Että niin tota, oli tilanne. Pystyisit sitä nauttimaan todeksi. Mä en kyllä, Renne sanoi, että se tykkää, mä en pysty niin kuin nauttimaan sitä. Mä vaan tunnen niin pahaa sääliä, tiedätkö? No kyllä siinä varmaan vähän sääli tulisi mieleen kyllä, että niin. Rekkoisin hahmoja. Okei. Okay. Joku kysyi, että miten suomalaisia katsotaan maailmalla? Sitten joku saa, Rennellä ja Timolla varmaankin kokemusta. Joku olettaa, että no okei, se ehkä tiedät, että Toni on tässä podcastissa, mutta itse asiassa jos ekaa kertaa voisi sanoa, niin ekaa kertaa täällä Brasilissa mä oon eksoottinen hahmo. Me tykätään ja me ollaan niin kuin, wow, suomalaisia. Niin kuin, se on iso juttu täällä, mutta ehkä ei Euroopassa niitä nyt mitenkään sen. Kyllä siinä, kun mä olenkin huomioon painoa, että me oltiin Englannissa ja pistät sieltä Tinderin päälle, niin se semmoinen, että rupeaa sitä matchia paukkuun ja ne ekat kommentit, että vittu mikä viikinki on. Niin kuin tämän tyyppistä. Samoin tuolla, niin kuin kun aikoinaan pyörittiin tota, entisen orkesterin kanssa tuolla Etelä-Euroopassa soittamassa Italiassa, Espanjassa, niin kyllähän siellä katsoo skandinaaveja semmoisena tietynlaisena niin kuin ylirotuna. Erilaisuus viehettää niin aina, että... Niin, ja niin, en tiedä sitten. Vaikka sitten siitä tietysti, että kun itsekin on kuitenkin semmoinen ehkä niin kuin tämmöinen kohtalaisen hujoppi, niin se tietysti herättää varmasti huomioita, koska ehkä noin, ehkä tämä alanko Hollantia lukuun ottamatta, niin Euroopassakin ihmiset on, mitä etelämässä varsinkin mennä, ihmiset on niin vitun lyhyitä.
niin suomalaiset on kuitenkin usein aika pitkiä ja näyttäviä. Ja olemme iso kokosi, paksuja. Näyttäviä, niin varmasti se niin jollakin tavalla, en mä olekaan sormannut mihinkään, että kenen kanssa mitään sen kummempaa negatiivista ainakaan ajatus suomalaiset niin kuin yhtään missään, paitsi ehkä Ruotsissa. Mites Toni, onko sinulla siihen jotain? No siis, kyllähän se on varmaan, minä kyllä en hirveästi matkustellutkaan ennen kehonrakennusta, mutta kyllähän se sitten tuolla Aasiassa ja tuolla, niin kyllähän siellä olet niin kuin aika helvetin iso kokoinen verrattuna siihen normiporukkaan, että niin se on siellä semmoinen ihmetyksen. No, ihan sama, mihin sä Toni meni, niin sä oot ihan vitun iso kokoinen verrattuna normiporukkaan, mutta ihan sama, mihin sä meet. Se on ehkä. Et sä missään varmaan olisi tunnut pieneksi. Niin, se on oikeastaan etelässä ja tuolla Turkissa ja mitä nyt on Taimaassa käynyt enemmän ja tuolla no, Espanjassakin, niin kyllähän se siellä on niin kuin, siis semmoista siihen kokoonhan se niin kuin liittyy aina. Että niin en tiedä sitten, jos ei olisi valkoinen, jos olisi vähän niin kuin paikallisen näköinen, niin olisiko se reagointi sitten niin rajua, mutta niin kyllä se tuolla Taimaassa, niin se on välillä niin kuin oikeastaan jopa vähän sietämätöntä. Jos siellä on paljon intialaisia turisteja ja sun muuta, että se menee niin kuin ylite jo. Big man. Mä siis Vietnamissa otin niin kuin, siis en edes yhden, vaan useamman koululaisryhmän kanssa fanikuvia, kun ne luuli, että mä oon joku vaan. Niin sit se niin kuin aivan, menee aivan vittu niin kuin älyttömäksi paikoin täällä. Okei, seuraava kysymys. Renne voi heittää tää, katsotaan, jos mäkin keksin jotain, mutta kerro hulluin päihdesekoilu, minkä muistat. En kerro. Ei niitä muista, ei niitä hullumpia voi kertoa. Ne on. Sanotaanko näin, mä olin Saksassa klubissa nimeltä Berghain. Räty Berghain. Siis se on kyllä niinku, se oli aika fucked up. Ei ihan oikeesti niinku, se jengi niinku kuolee sieltä, tiedätkö, ja jengi niinku nussii siellä vaan ja kauhean. No ei, mutta siis ihan, eikö ihan oikeesti, että se. Joo, mä kuulin, mä olen aika villi paikka. Se on niinku sillä, me oltiin friendly, koska me oltiin oltu siellä tässä 2 vuorokautta. Se alkaa perjantaina, se menee kiinni tiistaina, tiedätkö, se on niinku 4 vuorokautta vaan vittu, ja harvempi siellä mitä alkoholia juo, tiedätkö, että se on niinku. Sitten kun oli 2 vuorokautta ollut, se vaan katsoi sitä meininkiä, että ei vittu, tää on kyllä niinku meltsa oikeesti, että ei katso niinku toi. Se on aika sairas meistä kyllä, mutta ehkä noita hullumpia päin, ehkä noita. Joo, ehkä noihin ei lähdetä. Kyllä sanotaan, että esimerkiksi viime kesä oli aika vauhdikasta ja ehkä mä kuitenkin jätän sitten kaiken näköisistä tämmöisistä itse suojelusyistä niin nyt kertomatta näitä asioita. Minun pahimman niin. No, mutta kyllä Tonikin on ollut tavallaan osaltaan, jos ei nyt todistamassa, niin ainakin samassa kaupungissa. Kun on aina ollut ihan kohtalaisen kreisin meininki, että ei mennä siihen. niin omaa niin kuin kaikista kovinta niin tuommoista keissiä, niin voit varmaan kysyä Jeitsiltä. Se varmaan muistaa. Se on muuten hyvä keissi, se oli hyvä läppä, voi vittu. Niin se on oikeastaan Jeitsi, semmoinen, että me on varmaan julkisesti edes niin kuin kertonut sitä, että me on antanut vaan vihiä siitä, mutta niin kyllähän se niin kuin, voisi periaatteessa tähän kertoa ihan hyvin. Kerro ihmeessä. Ei siinä ole mitään. Mitään. Jokainen nyt niin kuin, siis kokeillut kannabista, ja, tai suurin niin. Osa ainakin, että se nyt rupeaa olemaan sen verran. Ja se oli silloinkin Espanjassa jo kotikäytössä niin kuin laillista. Niin, se oli 2017 ja treenattiin silloin Dorianin kanssa sillä M13-salilla. Ja sitten Jeitsi kyseli vähän meitä illanviettoa sitten siinä, kun tultiin ihan hyvin juttuja. Se tuli sitten seuraavana päivänä hakemaan meitä hotellilta autolla ja sitten mentiin jonnekin semmoiselle, kun sehän nyt on, niin Dorianhan nyt on semmoinen, että se varmaan polttelee joka päivä aamusta iltaan vähän silloin tällöin, kun huvittaa ja se on hyvä puuki. niin se vei meidät semmoiselle klubille ja se oli semmoinen pössyklubi, eli kun ostit jäsenyyden siitä, niin se on sun koti ja lasketaan sun kodiksi ja silloin se kotikäyttö on laillista. No sitten sisälle siihen ja siellä oli tiski, mistä ostaa sitten alan tuotteita. Eri lajikkeita, ja sitten Dorian otti siitä jotain ja sanoi, että niin, tämä on tämmöistä mietoa, että mennäänpäs tuonne salongin puolelle, ja niin otti jotkut ananasmehut siitä meidän vielä messiin, ja sitten se kääri niin kuin jointtia siitä
tavarasta, ja se meni jotenkin niin kuin vituksi, oli paperi tai joku väärinperi, ja sitten se sanoi, että hän ei tästä samasta enää niin kuin kääri, ja sitten se kaivoi jotkut omat lajikkeet sieltä taskusta ja kääri siitä, ja sitten se otti sitä itse muutamat savut, sitten se antoi mulle sen, otin parit pienet savut siitä, ja sitten että ei jumalauta, että niin kuin nyt niin kuin Toni poikaa nostetaan niskasta ja rajuusti, että mitä helvettiä niin kuin tässä nyt rupesi oikein tapahtumaan. Piti pitää penkistä ihan kiinni. Ja sen, minkä sai sanottua sinne, että on muuten sitten vahvaa tavaraa. Niin sitten meni seuraavat 3 tuntia aivan umpitunnelissa. Perhanaan mie näin, kun mie katsoi Elinan naamaakin, niin se näytti semmoiselta, niin kuin tiedätte, Instagramissa oli ennen semmoinen filtteri, mikä sai semmoisen hirveän leveä hymy. Aikaa, niin Elinan pää näytti siltä koko ajan, ja sitten me katsoin, että joku kurkki jo ikkunastakin, että me kysyin, että onko tuolla joku, niin ei siellä ole ketään. Sitten Dorian selittää niitä aijahuaska-juttuja jostain lohikäärmeistä sun muista siinä, ja meikäläisellä pyörii silmät rulettia välillä kylellä ja välillä istalta ja välillä selällään siinä, ja ajattelin, että milloinhan tämä mahtaa tämä meni loppu. Niin sekaava olo kuin voi ihmisellä olla. Sitten sanoin yhdessä vasta, että välillä oli niin kuin helvetin hyvää olla, että saakin niin löyläksi veti. Ja sitten niin rupesi tulee niin kuin yhdessä vasta, että se oli niin kuin överit, niin kuin huono oloimista, että minun pakko käydä kyllä niin kuin vessassa. Ja vittu kävin laattaamassa sillä vessassa ja tulin takaisin. Sitten sanoin Dorianille. Tuli ihan matkapahoinvointiin. Niin joo, niin sanoin Dorianille, että nyt tuli vähän matkapahoinvointiin, että lenti vähän yliäyräytti. Niin, no Dorianhan sanoi siihen heti, että niin joo, sulla on ollut stressiä, että se stressi tuli nyt pois, että minä muistan vielä silloin, ennen kuin minä otin ensimmäiset, niin kuin tänne parit savut olin ottanut, niin Dorian sanoi, ne sanat jäi mieleen, että first you trained like Yates, now you recover like Yates. Ja sitten alkoi se saakelin mania. Meillä on samanlainen tarina, että me oltiin Yatesin kanssa, käytiin tuossa klubilla ja me oltiin käyty se monesti. Itse Yates on muuttumassa ehkä tänne. Se lukasinkin just ennen tätä podcastia viesti. Joo, mä just juttelin, se on matka, tai se on nyt Brasiliassa, mutta se on tulossa tänne varmaan ja näin, mutta ne ehkä muuttaa tänne. Mutta anyways, oltiin Espanjassa samanlaisella, varmaan jopa samalla klubilla, ja Mellu meni Yatesin kanssa, tai Dorianin kanssa siis, tiskelee, nappasi samalla ikään kuin Dorian kääri siinä, ja ne molemmat kääri ja tällä, ja Dorian ottaa sen, polttaa 2 semmoista savua, ja sitten Dorian stumppaa sitä samaa, tai sitä se jopoon. Mellu vaan, että sä kertoo sen tarinaa siinä ja polttelee, ja Dorian vaan katsoo sitä, man, you're gonna be fucked up, kun se niinku, ei tajunnut, kuinka vahvaa se on, ja ei mennyt kauankaan, kun Mellu vittu vetää kippurassa siellä vittu klubin lattialla, vaan nauraa ja kikattaa, ei mitään kontrollia mistään, ja mä vaan katsoin, että ei jumalauta, mun nainen on sen kanssa, nyt menee varmaan 4 tuntia, kun päästään lähteä tästä mihinkään, kun ei se osu edes kävellä tyyliin, se oli kuin kilpikonna, että sä vittu selällään siellä vaan, ja jalat ja kädet meni sinä, Dorian vaan katsoi, että voi, että miksi sä otit toi monta hatsia. Tässä on sama, kun lähdettiin sieltä klubilta sit pois, mulla oli ajantaju jo hävinnyt ihan kokonaan, ja varmaan järkikin päästä, niin sitten käveltiin, se oli semmoista siksakkia, niin löysää se meikäläisen kävely, meni siinä ulkona tippuu vielä saatana uima-altaaseen, ja Dorian huutit, elä saatana tipu sinne, että en mie jaksa kantaa sinua, että niin taisi olla just joku 125 painoa silloin päällä. Ja ennen kuin lähdettiin sinne, niin no Allianzin jätkien kanssa, ja sitten vähän meidän chatissa juteltiin, että niin jätkät vähän osas arvailla, että siellä saattaa olla tarjoilut kunnossa, ja sanovat vaan, että nyt hei, mietit sen verran, että tämä voi olla once in a lifetime juttu, että sä oot niinku 6-kertaisen Mr. Olympian kanssa sitten illanvietossa, niin otat sitten kyllä kaiken, mitä tarjotaan, että jarruttelee yhtään. Sitten sieltä Jeitsi ajoi meidät kotiin, niin me olin aivan pökkyrässä hississä. Elinalla on vieläkin kuvia puhelimessa, se muistaa aina muistuttaa, näyttää, että muistatko tämän reissun. Mutta siis se on niin hieno se tyyppi, kun se oikeasti vie sut himaan asti ja tälle, että se on noin kiitos, oli kiva treeni, hän pannut vittuja ja ottaa raatta, mitä, tiedätkö, vaan se oikeasti viettää sun kanssa koko päivä ja tiedätkö, niin kuin, että se on vitu hieno ihminen. On ja se on kaikki oikeasti pitää leukaa ylhäällä. Ja se haistelee aika paljon siitä, että minkälainen siihen itse oot, että tuut siihen juttuun ja oot siihen aito tyyppi. Jos se on semmoinen niin kuin, tavallaan hännystelijä tai joku vaikuttaa siltä, niin ei se silloin rupeaa niin kuin varmaan sen enempää kaveraamaankaan, mutta niin silleen se, kun asiallinen on ja sun muuta huomaa, niin kyllä pääsee ihan kaverilevelille. Että
joo. Itse asiassa tuossa oli hauska, kun mä ekan kerran, kun mä tapasin Dorian, mitä se tapahtui. Eli mä menin Espanjaan, mä pitin treenaa ja näin, ja sitten tuli se lockdown, että salit meni kiinni ja bla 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 bla. Ja sitten Dorian oli silleen, että hei, no lähdetäänkö mä klubilla vaan, että kannabisklubilla, että hän tulee hakemaan mut hotellilta. Mä kävelin sen hotellin valtatien viereen, että mä niinku hyppään vaan suoraan sen autoon, kun se tulee tyylisesti. Ja sitten ihmiset, jotka tiedät, niin Dorian Yates on, mä en ketään ihmistä idoloi samalla tavalla, ei ketään, se on niinku mun suurin sankari, tiedättekö te. Ja mä hyppään, tiedätkö, okei, auto tulee, mä hyppään siihen top, ja lähtee matkaan, tiedätkö. Ja mä niin näin nopeasti sen auton, kun mä katson vaan vasemmalle, ja Dorian vaan katsoo, hei, what's up, ja sitten mä lähtee ajaa. Sitten mä vaan mietin, ei vittu, mä istun nyt vittu sen autosta, tiedätkö, se hetki, mä sanoin, ei vittu, ja no, se meni ihan hyvin ja kasuaalista näin, se me päästään sinne klubille, ja mulla oli reppu mukana, ja mulla oli tässä ollut testoriselle vaatteetakin jotain, tiedätkö, mä toin sille lahjoja ja näin. Ja sitten mä vaan sanoin sille, että before we start hanging out, we have to go this fan face first through, you know. Mun pitää sanoa, mun pitää nyt olla hetken, kun sä oot fani. Saaks mä sun, itseasiassa tässä se onkin. Katsotaan, saatana, mitähän tässä lukee, mä en edes muista. Eli tässä on itse Dorian Yatesin kirja. Mulla on sama. Ja niin, mutta hei, mulla on 725. Siinä lukee, to Timo, be your best always, Mr. Olympia Dorian Yates. Mulla taisi lukea, muistaakseni kun se kirjoitti siihen, niin taisi olla jotakin train hard and jotain vastaan. Joo, mulla oli kans ensimmäinen mun mulla on Dorianin juliste, mä tapasin Dorianin 2012 ekan kerran, mä sain sen, mä olin vaan semmoisessa jonossa, sain sen nimmarin siihen tälleen, niin mulla oli se mun lisäraville kaapissa monta vuotta. Aina kun mä tein mun intran, mä katoin sitä, mä sanoin, ei vittu, siinä on Dorian Yates. Siinä lukee train hard. Mun ainoa tapaaminen Dorian Yatesin kanssa on silloin, koska se oli käymässä Suomessa, kun se vaimo kilpaili. Joo, just se päivä. Just joo, se oli. Oltiin lähdössä siitä kaverin kanssa sen kisaikin kotiin Lahdesta siinä, ja Yates kekoilee siinä aulassa. No mekin sitten mentiin friendin kanssa siihen, hänkin sen mun ikäinen veijari, molemmat suuria faneja, että hello, Mr. Yates, että miten menee, ja sitten hän taisi ottaa taksiin saada hommattua, että mä olin vähän, että no, kävisikö kuva tai jotain. Mä pitäisi tosiaan tämä taksi hoitaa. Sitten mä sanoin, että okei, mä hoidan sen taksin, mutta otetaan kuva ensin. Ja hän tokasi siihen sen hyvin kuivalla brittihuumorilla, että jotenkin musta tuntuu, että mä jään tässä diilistä tappiolle. Napattiin se kuva ja sitten mä olin silleen, että moro, lähdettiin vittuun, että se miettii se taksi sinne itsekseen. Mä oon kuullut tämän tarinan jo. Mutta tuossa oli kans, minkä tapasin kans Yatesin ekaa kuulla 2012. Hän näki sen meidän habituksesta, mutta otti sen kuvan silti. Mutta en tavannut Suomessa, vaan Miamissa. Oltiin silloin Miamissa reissussa ja jotenkin sattumalta vahingossa siellä oli yhtä aikaa South Beach Classic. Siellä oli ammattilaiskisa ja siellä oli aika monta Mr. Olympiaa. Siellä oli Yatesi, Colemani, Lou Ferrigno-kin oli itse asiassa, Lee Haney, Sean Ray, Flex Wheeler, kaikkien kanssa pääsi kättä paiskaamaan siinä, mutta Yatesin kanssa jauhettiin silloin vähän pitempään siinä. Ei sillä ollut oikeastaan ketään muita saatana jututtamassa niitä kuin minä. Ja, se oli hauska, tietysti, kun me oltiin siellä NFS silloin, ja siellä oli meet the pros tai tällainen, tietysti. Siinä oli Yates ja kaikki muuta nykyproota. Ja sitten on esittänyt, no te tiettekin, ketä nämä on, ja tässä nämä on teille, että käykää nyt vaan juttelemaan, että nyt vaan menkää juttelemaan. Ja siinä oli ne ihmiset niin rivissä, tai ne istuivat niin sen pöydän ääressä, ja sitten siinä on hirveä yleisö, kukaan ei mene. Ja mä ajattelin vaan koko ajan, että mä menen juttelemaan Dorian, mä menen saamaan sen nimmarin, tiettekö. Kukaan ei mene, kaikki vaan pysyy paikalla, vaan sanoin, fuck this, mä menen ekana sitten, koska mä en halunnut juosta ekana, että se jonon ohi, mä haluan ottaa kaikilla kunnioituksella, mä otan, I'll take my time, mä jonotan nätisti. Kukaan ei mennyt. Kaikki vaan niin kuoli sen. No, tuleeko joku juttu? Kaikki suomalaiset, vittu, mä menen ainakaan ekaan, vittu, mikä joku muu, teetä. Joo, mä menin sen ekaan, sit vasta kaikki muut tuli. Mä sain silloin Dorianin nimmarin. Mä muistin sen hetken, mä olin niin jäänyt ihan kokonaan. Se oli niin iso juttu mulle. Mä otan sen kuvan, mä vaan annan sen sille. Sitten vaan, what, you want my autograph or something? I was like, uh-huh. Ei sanakaan tullut suusta silloin. Mä olin ihan niin kuin jäätynyt. Mä olin kuitenkin Amerikassa ollut ja näin, että ei se niin kuin englannin kielen
haastavuudesta jäänyt se ujous, vaan se oli vaan niin kuin, mä tunsin sen aura, mä katsoin, ei vittu, siinä on se käsi, siinä on se tatuointi, joka mä oon nähnyt Blood and Gutsissa, ja se on siinä oikeasti, tiedätkö? No joo. Se on kai, kun joku ihminen tapaa jonkun ihmisen, jota niin idoloja fanittaa, niin se on mahtava hetki kyllä. Dorian Yates oli nuorena skinhead ja nuoriso vankilassa sitten. Vankila, henkilökunta kehotti häntä vähän harjoittele painoa, kun äijä oli jo valmiiksi aika lihaksikas. Silleen lähtöpaitoisellakin jätkällä ollut kohtalaisen katuiset. Joo, se on vähän niin kuin rebel. Minä muistan, se oli varmaan 2015 justiinsa kisapreppi, niin silloin tuli kuunneltua just niitä Yatesin, kun se oli London Reelissä. Niin se oli hyvä. En päässyt ikinä loppuun asti sitä. Niin kuin oikeastaan sitä podcastia, ja kuuntelin sitä, ja sitten nukahin aina niin Yatesin rauhoittavaan ääneen. Et voisiko anabolisemmat unet sitten tulla? Kyllä mäkin sanon sen, että itse asiassa tein viime yönä sen, että Mellu meni nukkumaan, niin mä otin tuossa bongin esille, vetelin 3 bongipesällistä sen, kun katsoin Dorianin videoita. Mä oon ihan vitu tiekessä nyt, kun mä menen tässä seuraavaksi treenaamaan, niin se edelleenkin kantaa, että se vaan toimii mulle, se on vaan joku siinä. Sehän pitää tehdä semmoinen podcasti-homma, kun Dorian on siellä, niin meidän pitää tulla saatana Brasiliaan sitten peetään live-podcastit perkele. Se olisi kova. Ja Dorianin kanssa voisi kyllä nappaa joku podcastin, tuossa varmasti kyllä tulee. No joo, mä en niin kuin hirveästi, vaikka mulla on se WhatsAppit ja näin, se vastaa aina, kun mä näytän sille viesti. Mä en vaan kehtaa häiritä sitä, vaikka me ollaan friendiä nykyään näin, mutta kun se on niinku. Mä tiedän, että se on vitun kiire, saa vittu miljoonia viestejä koko ajan. Niin ei vaan, se on eläkkeellä. Mä antaa sen niin kuin nauttia sit rauhasta, että ei niin kuin jaksa tökkiä kepillä koko ajan. Ei se Timo anna sitä, ei se Timo anna Dorian sitä sen numeroa kaikille. Meillä on se numero, niin kuin se sanoo silloin, että niin ei saa jakaa eteenpäin sitä, antaa kellekään sitä numeroa. Että se miettii, se sanoo, että se harkittee aika tarkkaan, kelle se antaa sen numero. Ja onhan se esimerkiksi London Real-jutun jälkeen, niin on se tehnyt aika paljon sit kuitenkin niin kuin haastatteluita, tuommoisia pidempiä juttuja, just Roganit ja monia muitakin tuommoisia. Kyllähän se nyt näyttää myöskin, että hirveän mielellään sit kuitenkin myöskin puhuu niistä jutuista, ja kuitenkin periaatteessa aika samat jututhan niissä kaikissa on ollut, käyty läpi. Ettei kai se nyt sinänsä, miksei se suunkin kanssa tekisi varmaan ihan vitun mielellään. Mutta sanotaan näin, jos sinä niin rakastat kehonrakennusta ja sinä olet niin elänyt sitä, sinä olet tehnyt, kuitenkin sinä elät sitä, niin kuin, vaikka sitä mennyttä aikaa, jo voin kuvitella sitä, että mielellähän niistä kokemuksista ja kaikista hommista, mitä on kerännyt sinne omaan salkkuun, niin kyllähän niistä mielellään niin juttelee. Samahan se on meillä kaikilla. Oli se juttu mikä tahansa, niin kyllähän sitä niin kuin, tarinoita kertoo mielellään. Että. Kyllä. Voinko pääsisi siihen ikään, että voisi lopettaa tätä touhun, missä voi vaan leijua niillä jutuilla, mitä saavuttaa. Aluksi pitää saavuttaa ne jutut, että niistä voidaan. Niin, minäkin silloin, kun olin nuori. No vittu, kun mä oon nyt nuori, nyt pitää tehdä se juttu ekaan. Niin voi. Okei, otaanko kysyneet? Okei. Toni osaa sanoa kaikista parhaiten tähän mun mielestä. Jokainen voi sanoa oman mielipiteensä. Muuttaako bodaus koko elämää ylipäätään? Tai jos muuttaa, niin miten? Muuttaa. Se on, jos se haluaa se kaiken. Huipulle tai ylipäätään kansallisille huipulle saati sitten niin kuin pro-liiguun, niin se on sun elämä silloin, se podaus. Niin kuin, se on, sitä on ihan turha niin kuin kieltää, että se hallitte sitä elämää ja kaikki muu menee sitten sen ehdoilla, että niin, oli ne sitten rajusti sanottuna välillä, oli ne sitten sukujuhlia, tai ihan mitä vaan, niin sinä hoijat sen, niin se on silloin sun työ. Silloin kun sulla on työvuoro, sinä menet töihin ja teet sen parhaas mukaan, mutta kun sun työt ei lopu siihen, sinä saat sieltä kotiläksyt mukaan, joka tarkoittaa sitä, että se pyörii 24/7 sen ruokailu sun muuta, sitten sinne väliköihin, sinä suunnittelet jotain, että jos sinä haluat tehdä jotain muuta, jos sulla on virtaa tehdä jotain muuta, jotain mielenkiintoista, no, Omalla kohdalla se menee siihen, että sitten katsellaan valmennettavien touhuja tai puhutaan jonkun kanssa kehonrakennuksessa, että kyllähän tässä niin kuin sanotaan aika rajusti semmoisessa kuplassa niin kuin mennään, että niin sitä ei niin kuin tajuakaan, mutta se on lifestyle, ei se ole harrastus, se on lifestyle, se on
niin kuin, ei sitä voi verrata siihen, että sä käyt niin kuin, vittu 3 kertaa viikkoon keilaamassa. Ei se ole sama juttu. Joo, keilauksesta sä voit harrastelija tai semmoista niin kuin, periaatteessa tämmöistä niin kuin, ei-kilpailija näkökulmasta myöskin semmoinen, että sanotaanko, että kun se kuntosaliharrastus saa sen tietyn tyyppisen, menee sen tietyn tyyppisen niin kuin vakava mielisyyden pisteeseen, niin kyllä sekin muuttaa sun elämää se, että sä ikään kuin opit semmoiseen sut kurinalaiseen ja ruokailuun, treenaamiseen, pitkäjänteiseen työntekoon. Sä opit esimerkiksi tavallaan, niin kuin mä olen sanonut se, että pitkäjänteisessä treenaamisessa tärkeintä ei ole välttämättä niinkään se, että kuinka paljon se tulee se tulosta, vaan se, että kuinka hauska, että kunhan sulla on hauskaa se tehdessä, niin sitten se kyllä väistämättä se tulos tulee, vaikka sitten ei aina niin koko ajan olisikaan sen nousujohteiden käydä. Että kyllähän silleen myöskin muuttaa elämää, kun oppii sen tietyn tyyppisen niin kuin johdonmukaisuuden ja kurinalaisuuden ja semmoisen toistuvuuden tarpeen, mikä siinä on, jos haluaa niin kuin sitä lihasta kasvattaa ja fysiikkaansa parantaa, ja varsinkin sanotaanko niin tässäkin iässä, missä itsekin on jo, niin kyllä se niin kuin tulee hyvin selkeäksi, että kuinka paljon se niin kuin vaikuttaa, että kun ne ymmärtää, ne on jo tietyllä tavalla niin sisään ajetut ne sellaiset perus, vastaan vaikka ravinnosta, treenaamista, tämmöisestä, niin kuin nämä perusasiat, että vaikka välillä ei olisikaan niin kurinalainen, ja välillä vähän oltaisiin, otettaisiin rennommin ne asiat, niin ne asiat on kuitenkin silleen hirveän takaraivossa, niin on helvetin helppo palata. Ja vaikka jos huomaa, että pääsee vähän lösähtämään, niin se on aika nopeasti sitten takaisin. Se on vähän parempi kondis kuitenkin tosi nopeasti saatavissa takaisin. Et kyllä silleen muuttaa elämää myöskin sillä tasolla. Mä sanon sen, että kehonrakennus on, se on mun mielestä niin ohjelma, jota sä teet. Sulla on ravinto-ohjelma, sulla on treeniohjelma ja rutiiniohjelma käytännössä, mitä sä teet. Se ei pelkästään se, että sun pitää herää ehkä edellisenä tai aamuna aikaisin tekee ruokia tai edellisenä iltana, että seuraavan päivän ruuat, tarvitaan mukana päivään. Se on ohjelma, joka pyörii ihan koko ajan. Tässä lajissa ei ole kesälomia, niin kuin vaikka sä oot ottaa 2 kuukauden kesäloma jalkapallossa, nyrkkeilyksen ja keilauksessa. Tässä sä et ota, koska siksi tää on niin vitu haastavaa. Sä voit jokainen kehonrakennustreeni, miten sun menee? 4 tuntia viikossa reenaa, ehkä 5 tuntia viikossa saat salilla. Mä oon ehkä 3 tuntia viikossa vaan salilla, mutta se on hirveän pieni määrä, jos mietit, että viikossa on 168 tuntia, ja 3 tuntia vaan vietät siellä salilla. Mutta kun sä lähdet salilta, niin se jatkuu, sulla on ne sun ohjelmat, joita täytyy tehdä. Nyrkkeilyssä sä teet sen sun tunnin treenin, on jo niin kova reeni, mutta sen jälkeen sä voit mennä vittu mäkkäriin sitä ja vetää vaikka 5 settiä että päälle. Et se on niin sinänsä mielessä paljon helpompi. Tää on semmoista jatkuvaa rutiinikuplaa, mistä Toni puhut, sä oot kuplassa, ja kuinka hyvin sä pysyt siinä kuplassa, sitä paremmin sä kehityt. Kuinka paljon sä oot uhrattu ja elää siinä kuplassa, niin sitä enemmän sä kehityt tavallaan. Että, ja siksi mä just Toni fanitan tosi paljon, koska sen kupla ei vittu mene rikki sitten millään. Että ihan sama, kuka sitä käy tökkimässä kepillä ja tikulla, niin se ei hajoa, se Toni vaan pysyy siinä tavalla. Että se on se, missä mitataan kehorakentajat, että joku tuo jonkun houkuttimen pizzan tai minkä ikinä, niin oh no fuck it, mä otetaan tästä. No toisella se taas ei murru niin helposti. Ja tuosta tuli, kun puhut just siitä kesälomasta, tuohon niin kuin Makehan se sanoi silloin aikaisemmin, se savolainen siitä just, että jääkiekkoilija voi sen parin kuukauden kesälomaan monesti pitääkin, ja tolle, no eihän ne nykyisin huiput pidä, että kyllähän ne reenaa koko ajan jollain tavalla, mutta tuosta voisi aika helposti näyttää sen, että kun oma käsi oli 4 viikkoa kesälomalla, niin mitä vittu tapahtui? Lähti saatana 5-7 senttiä ympärysmittaa, sitten voit miettiä sen, että karrikoi justi, että monta vuotta menee tehdä käteen 5-7 senttiä paksuutta. Se on 5 vuotta. Niin jumala. Olen kolman pitänyt aina 3 kuukautta lomaa, ihan täyttä lomaa kisojen jälkeen. Että niin tota, mut se on niinku karrikoitu, että se takaisinhan se tulee, kyllä, kun ruvetaan taas painamaan ja tekemään. Mutta niin, siinä on se, että mentaalisesti kuinka moni sen pystyy tekemään, kuten Levrone, vaikka just aikanaan teki, että niin, se oli 3 kuukautta kokonaan reenaamatta, sitten se rupesi valmistautumaan seuraavaan olympiaan. Se soitti 3 kuukautta kitaraa ja laulua. Tai 6 kuukautta, mutta Cleveronen oli tosi pitkä. Sehän suunnilleen niin oli 9 kuukautta tekemässä mitään, ja 3 kuukautta meni itse kisoihin. No mä oon kuullut 6 kuukautta tai 6 kuukautta. Joo. No mutta johti sisään. Pitkiä aikoja. Mielettinen erikoisuus. Että mutta näitä, niin kuin, jos on kävellä Cleveron on niin kuin fucking kehorakennuksen Michael Jordan, you know, että sä et voi vertaa sitä niin kuin ei missä myös. Mutta joo.
Okei, seuraava kysymys. Kuinka paljon... Oota, mä saan tämän. Kuinka paljon ero on kiveksen ja käden ympärysmitalla? Siitä mitä infoa. Kuka on mitannut kiveksen ympärysmitalla ikinä? Todi nyt ei voi oikein mittaa. Todi ei voi mittaa sen kättä, koska sen käsi on just paketti, se ei ole reilu. Ja Rene Hauksen... Mulla on hirveet paljon pienet kädet. Mulla on hirveet paljon pienet samalla... kädet, niin ei paljon eroa. Okei, mä otan tän nakin vastaan. Mulla on mittanaho tässä. Miten sä vähän tällainen? Vittu, kun mulla on pienet saatana. Okei, mitä te veikkaatte, että mun kiveksen ympärysmitta on? Se riippuu siis mistä kohtaa mitataan. Mä otan paksumman, mitä, jos sä mietit kananmunaa kokoon, siis oot, mistä mä saas kahden, siis molempien kivestä vai toisen vaan? Yhden. En. Hyi vittu, näin kauhean palliikki tuli heti. Ei saakin, ei pysty kyllä tuohon niinku heittämään joku, mitä se voisi olla? 6 senttiä, 7 senttiä. 3 senttiä. Tää on nyt niinku isoin mitta tavallaan, ja miettikää, että mulla on kuitenkin kuuri päällä. 3 senttiä varmaan. Oota. Eikö, kyllä tämä on aika järjettävä kokonaan. Onko tässä molemmat vai yksi? On se varmaan niin kuin joku 7. Ootas nyt. Ota molemmat, niin se on helpompi. Eikö, mä otan tuon yhden, vaan tämä on reilu peli, että en mä molempiinkaan käsikäyttää. Elikkä... Voiko olla noin iso? Mitä, 10 senttiä? 12! Ei voi oikeasti, no kyllä se menee. Mutta se on pystymitassa mitattuna. Pystymitassa. No tietysti, jos sä mietit, että se on kananmuna, niin se on sieltä otettu. Että mä en saa sen mitattuna. Poikittain. Mutta se on iso mitta, se on 12,5. Okei, otetaan 12, koska kives pussi varmaan jonkun verran. 12. Okei, sitten käsi. Okei. Tässä mä saatana hävin kyllä. Mulla tykit löytyy, perkele. Tuosta noin. Eikä 12 senttiä. Ja tää on... Miten tuon nimittäin hankala ite mitata kättä? 5. No on, tää on vähän hankala. Paljon se on? Vähän vajaa 51. No aika hyvä. Vähän vajaa 51. Elikkä 51 miinus 12. No. Joku, joka saa laskea sen verran. Okei, nyt sieltä tehtiin, minkä kokoiset kivekset Timolla. No niin, seuraava kysymys. Kiinnostavaa. No, mä olin kyllä yllättynyt 12, kun miettii, että mun pippelin pituus oli 3 senttiä, niin se on 12, niin se on niin kuin... Kannattaisiko vaihtaa sitä väriä, että mitä laitetaan sen sisään? Okei, maastaveto selkäpäivänä vai jalkapäivänä? No, normaali maastaveto tietysti selkäpäivänä ja suorialla maastaveto sitten. Akkareispäivänä. Mitä mieltä Toni on, jos sä teet molempia? Jos sulla on jalkapäivän suorilla maastaveto ja selkäpäivän mave. Ainoastaan mitä on tehnyt, niin kuin, siis jalkapäivinä niin on ollut suorin jaloin sumomave, ja sitten on ollut esimerkiksi, niin kuin, mikä helvetti se nyt on se saatana, trappaari. Niin sillä on tehnyt niin kyykkymallin niin maastavetoa, niin pelkästään jaloilla ja sitten suorin jaloin vetoa, mutta enhän nyt normaali niin kuin, normaali maastaveto, niin kyllähän se nyt on niinku selkäliike. Että niinku selkäpäivänähän se sitten vedetään. Mutta sitten on eri asia näitä tavallaan kyykyn kautta sumovetoja, mitä nyt jotkut niin perseen kasvattelija tytöt tekee, niin siellähän se on ihan ok. Ei mitään, aivan sama, ei mitään mielipidettä. Millainen on unelma naisystävä? Okei, nyt... Tietysti meidän kaikkien omien naisystäväthän on maailman unelmia, mutta nyt jos eletään fantasiassa, fantasiamaailmassa, sä saisit tehdä Sims-hahmoseista itsellesi oman tyttöystävän unelman. Sä valita se harrastukset, työt, ulkonäöt. Tämä on aika helppoa. Sanotaan, että se on naisen pitää karismaattinen, älykäs ja perversi. Siinä se on. Mulle ei ole tissit hirveän tärkeä juttu. Kyllä perse on kiva. Pitkät hiukset, mä tykkään näistä hiuksista.
mä tykkään näistä hiuksia myös haistella, että hiukset pitää olla, että semmoiset lyhyet hiukset ei ehkä. Ehkä sitten just se, no, unelma, niin varmaan just toi tavalla, mitä Mellukin, että se, niinku, se ei yhtään niinku ole mun omien tavoitteiden unelmien tiellä, vaan se nimenomaan potkii vauhtia lisää siinä. Eli jos mä saan tyhmän idean, hei, mä vittu heitän kuperkeikka tuosta alasta, mitä ikinä, niin Mellu sanoo, hei, ota tuohon mukaan skeittilauta, tiedätkö, että se heittää sinne bensaliekkeihin niin sanotusti. Mitä unelma naisista, vaan ehkä en mä oikein keksinyt. Siis mie, en voi sanoa kotiapulaiset, jotka tekee mitään muuta kuin sen, että kokonaisuus ratkaisee, ja niitä on varmaan monenlaisia. Että niin, kyllä. Ei voi mennä niinku yhteen semmoiseen normiin, niinku, että se pitää olla vittu tummat tai vaaleet hiukset ja isot tissit tai sellainen perse tai semmoinen, tasan tarkkaan semmoinen luonne tai näin edelleen. Kyllä se kokonaisuus niinku ratkaisee aina. Itse ei pysty kyllä tuohon. Ei, mulla on Tonille kysymys. Erottelemaan mitään. Miten Toni? Naisessa pitää olla karismaa. Sitten naisen pitää olla fiksu ja sitten sen pitää olla niinku seksuaalisesti vapaa mieleen. Ne on niinku ne ja siitä syntyy sitten kaikenlaisia hienoja kombinaatioita. Noin niinku sit, miten niitä, minkälaisia palikoita sitten yhdistellä. Mut kun Tonin tyttöistä vähän on kanssa niinku samassa skeneessä. Mut pystyisit sä Toni, tai miltä susta, mieti niinku ajatusmaailma, että sun kumppanilla on ihan täysin eri intressi. Sanotaan, että se on vaikka taidemaalari tai joku tällainen. Soittaa kitaraa jossain tai ihan eri harrastusta. Te elätte tavallaan eri maailmoissa, mutta silti niinku, ootko sä ikinä miettinyt tai ootko sä ollut tämmöisessä tilanteessa? No, että se on ihan toisa, että siellä on samalla intohimoinkin toiseen juttuun. No tietysti on ollut ehkä silloin, kun ei ole vielä itse harrastanut koko kehonrakennusta, mutta siis kehonrakennus aikana ei ole ollut tämmöistä tilannetta, mutta niin, siis kyllähän se niin kuin sanotaan tälleen, että sä katsot kehonrakentaja elämää niin kuin vieressä, niin kyllähän niin kuin joku saattaisi semmoinen, joka ei sitten itse sitä lajia elä ja ymmärrä, niin ajatella, että sä niin kuin tuhlaat omaa elämääsi ihan niin kuin suoraan sanottuna, että niin, elät tuommoisessa riimussa saatana, että käyt treenaamassa, kaikki sulla pyörii sen lajin ympärillä, niin en tiedä välttämättä kattoisiko sitä edes semmoinen ihminen, joka ei itse ymmärtä sitä. No, mutta tässä on pointti se, että entäs siellä toisella ihmisellä olisi samalla, niin okei, johonkin taidemaalaamiseen tai mihin mikä ikinä hänen laji onkaan, sanotaan vaikka koripallon pelut, sun muijas pelaa koripalloa, että se tavallaan tekisi samanlaista juttua, mutta omaa lajia kohtaan. Ja sitten se on tavallaan sun aterioiden välissä, täytyisi ainakin katsoa sen pelejä. Ja sitten se on ehkä mahdollisesti hänen kauden välissä ottamassa sun kisoja. Ja siis ei ole mikään ongelma. Että siis mie kyllä tykkään siitä, että niin tota, jos se on urheilu, että niinku, pitää itsestään niinku huolta, että jos sitten semmoinen taidemaalari, mikä sitten syö pizzaa koko päivän siinä kotona ollessa ja vetää vähän sitten mallastakin siinä pitkin päivää ja tälleen näin, niin eihän, siis silloinhan ne elämät tippuu aika kauas toisistaan, mutta siis ei minun haittaisi, vaikka olisi niinku eri laji, olkoon vittu jalkapallo, jääkiekko, pesäpallo, hiihto, ihan sama, arvostan kaikkia niinku yhtä paljon, että niin tota, ihan voisi olla jopa mielenkiintoista, että jos olisikin vaikka eri laji. Mulle taas tollaiselle ei ole mitään väliä loppujen lopussa. Se on ihan vitu sama, vaikka ei olisi kiinnostunut mistä urheilusta ja treenaamista niin pätkääkään. Niin, en tiedä. Lopulta kuitenkin se on muut asiat, mitkä ratkaisee, mutta toki itse ei tietenkään olekaan niin samalla tavalla, niin kuin voitaisiin olla tavoitteellinen harrastelija niin kuin, tai vaikka niin kuin ammattikehonrakentaja, että se on tietysti vähän eri asia, mutta että mä oon seurustellut vain kolmen ihmisen kanssa, sillä on niin kuin vaikea sanoa. Niin. Sama. Okei. Mulla on pikkusen sanotaanko inhimillisyys kuorittu tässä muutaman päivän radottamisen jälkeen. No niin, eteenpäin. Mä yritän etsiä sellaisia kysymyksiä, mihin Renne haluaa vastata. Oiko lukee niitä, kun joka toinen riittyy johonkin eläimiin saada?
No mä oon tällaiseen, mä oon näitä keksinyt. Meidän yleisö kysyy nämä kysymykset, hei. Minä oon eilen vittu pottanut sitä pongista ne parit ja ottanut kynän käteen ja sanon, nyt on tullut paljon kysymyksiä. Mitä eläintä? Nämä on Snapchatista otettu screenshot. Ai Snapchatissa, no just. Mikä se seuraava? Noni. No vittu, miten, okei, no niin naisten häpyhuulot ja niiden erot. Haluatko uskaltaako Renne puhua nyt pillusta? Nyt puhutaan niin kuin ihmisen emättiästä. Kaikki pillut, kaikenlaiset pillut on ihania. No niin, kerro nyt sitten, miltä näyttää sun mielestä unelmanaisen vagina? Minkä näköinen se sitten on? Koska muut ihmiset ei välttämättä ole sellaista ikinä nähnytkään vielä. No niin, suurin osa, mutta kysymysten lähetteistä ei varmaan nähnyt, mutta kun äitinsä pillun syntyessään, mutta siis kaikki pilluthan, tässä palataan jälleen siihen, että niin kuin naisessa niin kuin hienoa, koska on karismaattinen nainen, joka kantaa itsensä hyvin, niin silloin sen ominaisuudet muuttuu positiivisiksi. Jos sulla on nainen, joka on vaikka vähän ylipainoinen, mutta se on viehättävä, ehkä hienoa seksuaalienergiaa, niin ei se ylipaino haittaa. Tai jos on anorektinen tai lyhyt tai pitkä tai mitä tahansa, samalla tavalla niissä pilluissakin se niin kuin on, että jos se pillun kantaja on sun mielestä vittu maailman niin kuin henkisesti ja niin kuin älyllisesti ja seksuaalisesti stimuloivin ihminen, niin silloin sen pillukin todennäköisesti sun mielestä on aivan vittu älyttömän upea pillu. Mä oon läppä tähän, poika kysyi isältä, pieni poika kysyi isältä, että hei isi, että miltä se pillu näyttää? Sitten se isä on hetken aika hiljaisella. No poika, ennen kuin sä panet sitä pillua ja sä näet sen pillun, niin se on kuin juuri puhjennut ruusu, se on elegantti, erittäin kaunis asia, jota sä vain haluat haistella ja pusutella. Sitten poika hetken aika hiljaa ja kysyy, no entä sitten sen seksin jälkeen? Sitten faija vastaa, no, ootko sä ikinä nähnyt, kun lordi syö viiliä? Mutta kyllä ne on niinku semmoisia oikeasti asioita, niinku, tavallaan nämä kysymyksen esittäjät on nyt niinku, varmasti niinku nuoria janttereita lippa päässä, mutta se ajattelu vähän muuttuu kyllä sitten, kun sitä ikää ja kokemusta tulee lisää, että itsevarmuus on semmoinen juttu, ja itselle ainakin niin kuin sitten naisissa, niin se ulosanti muuten, ja semmoinen niin kuin oikeasti älyllisyys ja niin kuin tämmöinen, saattaa jopa olla semmoisen, mihin kiinnittää huomiota, niin jopa puhetyyli ja kaikki tämmöinen, niin kuin, että semmoiset asiat niin kuin painaa enemmän. Enemmän sinä. Ja mulla on itse varmuus, että se mulla ei ole mallit, tiiätsä. Eikä se ole semmoinen kevyt keikki, niin moi. Vaan se tulee sellainen moi, tiiätsä. Niin kuin, you know. Että siinä vaiheessa, jos se tulee ja iskee, niin se on niin okei. Okay, you know. On, ja sen jälkeen niin kuin tuommoiset asiat menettää merkityksen, mihin tuo kysymys liittyy. Et niin, sen takia kyllä. Siihen on niin kuin todella vaikea vastata. Okei, nyt tulee taas kysymys, johon Renne ei kehtaa vastata. Mä vittu. Mistä nostoennätyksestä olet kaikkein ylpein? Kun minä ja Toni ollaan kuitenkin aika vahvoja, niin mehän voidaan sanoa tämä ekaksi meidän tulokset. Ja mä voin sanoa, että mä oon varmasti nostanut enemmän pillua kuin te kumpikaan yhteensä. Mä oon nostanut enemmän pankista kuin sä. En edes väitä näissä vastaan. Okei. Okay. Tonilla, olisiko Tonilla se mave, se oliko se 260 vai 80 kiloa? Sä joskus teit joku ihan sairaan sarjan sillä. 9 kertaa 270 PCT. Mitä vittua? Joo, väärin. Toi on ihan sairaan. No, 6 viikkoa oli PCT:tä menty silloin ja silloin vedin 9 kertaa 270. Mutta en ole ikinä vetänyt yli 300. Mä käyn nyt niinku tämmösiä maastavetoa tai niinku tommosia hirveästi treenannut pitkään aikaa. Tuo 220 maavessa on ehkä muu niinku paras. 170 penkki. Et ei ne ole mitään, mulla on mitään ihmeellisiä. Mutta ne on pitkä raaja sille jätkälle vähän eri juttu. Niin ja siis silleen, niinku, että silleen niinku näinkin pitkä syliseksi, niin jos tämmöisestä penkkaaminen, että jos mä niinku rupeisin tekemään sitä, niin mähän en silleen hirveän voimapenkkaile muutenkaan, niin se 170 tuli silleen yllättävästi. Vielä se, että kun mun syliväli on joku yli 2 metriä, niin et siinä olisi ehkä, jos jaksaa rupea panostamaan, mutta kun ei sitä penkkitulosta kukaan akka vielä baarissa kysynyt. Niin...
No mulla on ehkä noin, jos mä oon niin kaikista ylpeen, koska jos mä oon ihan rehellinen, niin erittäin pieni osa ihmisistä tällä planeetalla pystyy noihin nostoihin. Mitä niin kuin jotain videotkin mulla on Instagramissa, jos mä tein jollain 180 vinopenkistä niin kolmosen, tiedätkö? Sitten siitä levyt pois 140 pumppaa, tiedätkö, vaan menemään. Tiedätkö, kun moni ihminen ei saisi normipenkissä 180, niin mä tein vinopenkissä kolmosen, sitten mä tein sitten saaria 140, 100 kiloa, 60 kiloa tai jotain kyykkyä, missä mulla on 5 levyä, tiedätkö, ja vedetään aluksi 10 kyykkyä sillä, ja sitten otetaan levyt pois ja 10 taas. Ja tiedätkö, sellaisia sarjoja, mitä mä oon joskus tehnyt, niin niistä mä oon aika ylpeä. Niissä on oikeasti asennetta. Että se, ei ole, se sarja kestää pitkään ja se on ison kuorman alla pitkän aikaa. Keskushermosta huutaa sellaista saatana hoosia, että huhhuh. Et ne on ehkä semmoisia meikäläisiä. Onko se penkki 220 on kans ihan kova mun mielestä. Et, se on kova. Ja mun olosuhteisiin nähden vielä, kun mulle sanoo, että sä et ikinä pystyisi. Mutta vittu mä teen sulle kuukaudessa. Mut jos heittää muutaman esimerkin esimerkiksi. Mä en tiedä, onko tuo 9 kertaa niin 270 maasta kovempi kuin vaikka 10 saalla 70 vinopenkissä. Tai kahdella saalla. Mä en ole eläissä vetänyt 100. Mä en ikinä saanut 270 maasta. En yhtään kertaa, en ole ikinä. Mitä tavallaan niin kuin miettii, että mikä niistä nyt on sitten olevinaan kovin, mutta sitten kun sitä ei voi niin kuin kehonrakennusmielessä sitten taas. Niin kun sehän on kuitenkin, nuohan kaikki niin kuin, tavallaan tuommoista maksimisarjat, ne on ollut kuitenkin voimailua. Että ei siinä ole niin kuin vedetty silleen, että nyt pittu vedetään saakin niin rintalihaksen yläosalla puristamalla sitten se 170 vinopenkkiin. Niin kyllähän siihen on lyöty pittu ojentajat ja epäkkäät ja kiveksetkin peliin silloin, että se tulee sieltä. Että niin, silleen ei ole oikeastaan mä ikinä. Sä oot jalollakin nostettu aika paljon. Että sen takia ei ole ikinä. Usein tietysti sehän on niin kuin, että hirveän yksilöllistä, että jollekinhan se, niin kuin, että miten ihmisen niin kuin välitykset ja muut toimii. Että joillekin esimerkiksi joku vetäminen on helvetin paljon helpompaa kuin vaikka penkkaaminen, joillekin se kyykkääminen on helppoa, mutta vetäminen vaikeaa. Siis, että ei niitä vaan niin kuin voi verrata tietenkään. Niin, ja sitten ylipäätään niin kuin kropassakin se, että miten niin kuin se hermostollinen voima sinne tarttuu. Että niin, sitten joku saattaa olla, että sillä saa niin 3 kertaa sun kokoiset rintalihakset, mutta se penkkaa saa niin kuin paljon vähemmän. Et. Niin. Kyllä mä sanoin, että kun mä penkkaan, niin ei mun rintalihakset tee sen vittu yhtään työtä. Se on vittu, mä teen sen ojentajille olkapäin. Siis ihan niin kuin tasapenkki punnerutaan niin kuin paskempia rintaliikkeitä ever. Jep. Tätä se Utti Hietalakin on vuosikausia on toitottanut. Joo. Hei, nyt tuli hyvä. Mikä on epämiellyttävin kokemuksesi kuntosalilla? Voidaan miettiä, että on epämiellyttävä, että paskimuisto. Sanotaan, että paskimuisto. Se voi olla joka, että sä loukkaannut, tai se, että sun tuli paskat housuksi, kyykkäsit, tai että sä vittu, menet vahingossa slaista suihkuun vahingossa siis, tai jotain tällaista. Mulla on vittumaisin kokemus on varmaan se, kun siis totta tein, tästä on siis jo helvetin kauan, Smithissä tämmöistä sarjaa, niinku ihan smittikyykkyä, missä mä niinku sinne lisättiin kyllä kymppiä tai jotain, sit aika ihan kevyitä nousuja, mutta lyhyillä palautuksilla koko ajan tehtiin kymppejä niin kauan, että se ei enää tule täyteen. Ja se viimeinen sarja oli jo vähän semmoinen, että saatan, että jaksanko mä tämän yksin ylös tästä, että jos mun pyytää joku varmistamaan, no vittu, kyllä mä otan tämän itse. Ja sain just puskettua sen viimeisen toistamisen itse ylös ja heitin ne lukot kiinni. Ja ikään kuin oletin, että se niin kuin ne lukot on kiinni ja vähän niin kroppa silleen rentoutui. Mutta ne lukot ei vittu ollutkaan kiinni. Ja sen sijaan, että se tanko olisi lipsahtanut tuossa mun selän takaa pois, niin mä olin jotenkin niin siinä edessä, että se tanko paino mut niin kuin kaksinkerroin semmoisen istuma-asentoon lattialle. Ja mä nyt pamahdan siihen lattiaan niin kuin tolleen, jotenkin niin kuin havahdun siihen, että mä oon sen tangon alta lipsahtunut pois, se tanko on tuossa mun sylissä, ja mun vasen nilkka repsottaa 90 astetta sivulle. Niin aivan suoraan 90 sivulle, se on niin kuin sen alas tullessa näkin vääntynyt. Siinä hämärässä shokkikasvun tuosta nilkasta kiinni, mä ennän sen takas paikalleen kammottavan rutinan saattelemana. Ja sitten mä tajuin, että nyt vittu taisi käydä pahasti, sitten ei muuta kuin taksi pihaa ja töölöön 5 päiväksi. Ei se ole yhden yön siellä vaan, mutta kipsi jalkaa ja tällä lailla. Se oli sellainen aika vittumainen salikokemus.
Tuo on kyllä paha. Kerro siellä vaan, Timo, miekään äkkiä nopeasti kuseella, niin aloita siihen kertoa. Ja mulla on siis epämieltä. Mulla ei oikein, kun voisi sanoa, että joo, mä oon oksennellut Viagren jälkeen. Se on vittu arkipäivä, että mulla on hirveä olo se Viagren. Siihen mä ehkä menen. Pahimpiin loukkaantumisiin ei ole tapahtunut. Ehkä epämieltä, että mulla on kaksi juttua tulee mieleen. Mulla on yksi kokemus on se, että mä olin joskus ihan nuori. Mulla on ekoi kuurei, tiedätkö, jotain. Mm. Olisiko mulla jotain parabolani siinä messissä jotain? Ja siis mulla oli ongelmat, siis mä olin niinku yliseksuaalinen, mulla tuli sellaisia spontaaneja stondiksi sen kuurin aikana. Vatanen nauri, se oli, mä reilasin Vatasen silloin, se vaan aina nauri, mä sen kun, sit sä aamulla tuli salle, niin Vatanen vaan tuli vetää shakeriin, siinä vaan shakeriin, no, ootko käynyt runkkaamassa tänään, se oli jo semmoinen juttu, että mä sanoin, ei vittu, kun, ja mulla tuli väliin niinku, siis salilla, et ei se kesken no. Treenin itse tapahdu, mutta just sinne lämmittelin, tiedätkö, jotain näin. Ja sit siinä jotain perseitä meni, tiedätkö? Ja sit alkoi vasta, ei vitu vittu, Vatanen alkaa nauraa tässä vaiheessa. Sit se vaan, no mitä, se vasta, ei vittu, kyllä tää tässä. Ja sit oli tietysti sellaiset housut, että ei vittu, nyt alkaa näyttää pahalle, että se niinku pullottaa läpi jo sillä lailla. Mä silloin mä olisin, että ei vittu, mä oon sanonut Vatasen, että mä olin niin väsynyt siihen niinku jatkuvaan niin nymfoon. Ja siihen niinku, että se vaan niinku aktivoitu spontaanisti. Niin, sitten mä menin sinne PTV-kymin vessaan vaan sen paskan haju sitten hoitaa homma pois alta. Ihan niin kuin väkisiltti, että se ilman puhelinta vaan mahdollisimman nopeasti päästä oikein lämmittelemaan. Se oli ehkä sellainen epämiellyttävä kokemus. Kesken reeni tai just lämmittelemässä ja paskan hajussa vessassa joutu sitten. Ei, mulla on yksi juttu vielä. Yksi juttu mulla. Tää on nyt. Ai vittu, tää on tyhmä juttu. Tää on nyt tyhmä juttu. Mun edellisen eron jälkeen mulla lähti vähän lapasesta kaikki nuo naisjutut ja bla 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 bla. Siinä mulla oli sellainen joku juttu, että mä yritin saada puhelinnumeron sanomatta sanaakaan, tiedätkö? Mulla oli joku sellainen kaveri sanonut, että se oli haaste, tiedätkö? Ja mä yritin tehdä sitä, mä näin, että salilla oli sellainen nainen, mä en ole ikinä nähnytkään siellä salissa, PTV, terkkuja vaan katsotaan. Ja mä katsoin silloin, että se vähän niin kuin vilkaili mua päin. Mä ajattelin, okei, se on silmäjuttu. Sitten mä menen sen luokkeen. Ja mä annan mun puhelimen silleen, ja siinä on vain niin kuin, numeronäppäimet, tiedätkö? Eli mä niin kuin, vain niin menen, kun, vähän niin kuin vihjaa, että laitaisi sun numero tuohon, tiedätkö? Se ottaa mun puhelimessa vain niin hetkäkään miettii. Sitten se vaan kysyy, mitä? Sitten mä vaan niin kuin, näytän sitä puhelinta. Sitten se tajuu sen, ja sitten se kieltää tuon antamassa sen numero. Ja sitten tulee vähän sellainen, no, eipä mitään, no hei, mä oon Timo Morista. Itse, on, ehkä oli ihan hyvä, että ei se antanutkaan sitä numeroa silloin, mutta katon ehkä vähän pidemmältä, se olisi ollut tyyliin. Mutta se oli ehkä vähän nolo sit siinä, en mä tiedä minkä takia mä tein sen, mutta toi ehkä ainut, mitä tulee mieleen. Sain pakit. No, meikäläisellä nyt ei tarvitse montaa viikkoa taaksepäin mennä, niin oli se varmaan se paskin kokemus. Inhottava juttu. Että niin ojentaja paskaksi, that's it. Kyllä. Suomen paras bodauskaupunki. Huh. En mä oikein tiedä, onko tähän sit jotain. En mä tiedä. Onko sillä tehdä? Miten se niin, miten se osaa ajatella? Eikä se mitään kaupunki kato, vaan se katsoo sen sun kuntosalin kattavuuden. Mä sanon, että PTV Gymel on aika hyvä treenaa. Luodeli aika hyvä mesta ilmeisesti. Onko tuohon jollain... No miten suhteutetaanko sitä sitten jotenkin asukasmäärään tai johonkin, onko se just kuntosalien vai kilpailijoiden laadusta vai mistä? No tuossa toinen kysymys, siinä sanottiin, että mistä kaupungista on tullut eniten niin suomalaisia kehorakentajia ja mestareita. Eikö Oulusta ja sieltä päin tullut ainakin yhden? Oulusta on tullut aika kovia, joo. Keskimäärin. Niin, ja sitten en tiedä. Niin. Kyllähän niin kuin... En tiedä, onko Joensuusta sitten muita kuin Mikko ja Pekka, että sieltä ainakin Suomen mestaruuksia. No, pari Suomen mestaria siinäkin. Niin. Ja sitten tuolta vittuu paikkakunnan nimi. Ja nyt me johon. Siis vittu sieltä Savon lähettyviltä. Ootas, onko se Savo? Toi. Savonlinna. Eikö missä se Bugi Mustanen oli? Sehän oli niinku Leppävirralla, mutta silloin kun se niinku oikeasti podasi, niin se oli Kuopiossa.
Niin Kuopio mä menisin sanoa. Kyllähän Kuopiokin on kovaa, kun siellä on Ari Kokkonen, Jerry Ossi, Buuki Mustonen. Niin. Ja on varmasti niin kuin vielä monia muitakin, kyllä, ketä ei tähän niin kuin äly sanoa ees. Vai Kuopio Savo? On. On. Sehän oikein olevinaan Savon sydän heti Savonlinnan jälkeen. Noin. Tampere nyt tietysti, Helsinki, kun on näitä. Porvo! Mutta hei, Helsinki on yleensä kehorakennus tuossa, niin se on ollut vähän ali, minun mielestä alisuoriutuja jopa. Niin kuin, siis väestömäärään nähden. Joo, kyllä. Et siksi mä sanoin sen Oulu, että ne tulee tietysti sieltä saatanan landelta pitkältä eristyksistä, ja siellä hirveän paljon ihmisiä on verrattuna Helsinkiin, ja sieltä tulee aika paljon kovia. Et siinä ehkä ne on oikeassa, kun ne sanoo ne etelän vetelät. Joo. Okei. Okay. No, mutta sitten jos miettii, no, on nyt Helsingistäkin tullut aika moni. No on sieltäkin, ja sitten, no, sitten että jos mennään aikaa taaksepäin, niin siellä on Turkuun sun muutakin. Että kyllähän niitä nyt tulee joka puolelta. Niin kuin, ne on tietyt aikakauet aina sitten, että mistä niitä tulee. Vähän tuntuu siltä. Ei voi kyllä sanoa, että kyllähän niin kuin... Tamperettahan sanotaan niin kuin semmoiseksi fitness-pääkaupungiksi. Niin kuin jostain... Mä en halua sanoa tuota, mä en tästä niin kuin, mä en ehkä yhdy tuohon. Tälle on niin kuin kuullut sanottavan, että niin tota, mut en mä nyt tiedä, että onko siinä nyt mitään semmoista yksittäistä tekijää, mikä sen, mikä, että sehän voi olla Tampereella sitten itse riittinyt. Se on varmasti aikoina, oli se ensimmäinen. Niin, se on vähän meinaa, että tulee kun bullia ne on siellä, niin niiden niin koplasta tulee sitten se, okei, siellä on hyviä saleja näin, mutta niin kuin, ehkä mä siltikään niin kuin... Ja se tuli niin Fitfarmin aikana, kun Fitfarm oli niin kuin helvetin iso juttu, se ensimmäinen tommonen, joka teki niin kuin koko tästä niin kuin fitness-hommasta mainstreamiin ja semmoista, niin se ehkä on niin kuin jättänyt sit sen siihen, kyllä, niin kuin Tampereelle sen leiman siitä. En tiedä. Niin. Ja se on, mikä sulle kysymys seuraavassa? Kumpi on vaarallisempaa, voimannostu vai bodaus? No voimannostussa rikot enemmän paikkoja kyllä. On voimannosta helpompikin laji niin kuin toteutuksen puolesta, muun muassa kehonrakennus, niin kuin ruokailu vapaampaa ja se on raaka esimerkiksi, että niin kuin se, kun sä teet sen yhden noston näin, se on vähän erilaista, mutta kyllä mä sanon, että se on helpompi laji kuin kehonrakennus, niin kuin se on paljon se vaatii tietyllä kapasiteettia. Jos mennään niin kuin tietyllä tavalla, vaikka mennään vaikka varusten nostamiseen huipputasolla, voimanostamiseen, niin se on kyllä aivan vitun ekstreme laji. Siis, just Räsäsen Kallen ja näitä nostoja, kun sinne otetaan oikeasti se 500 kiloa niskaa, kun se paine on kuitenkin vittu ihan sama, kun siinä on puolikas henkilöauto siinä niskan päällä. Ja sitten... jollakin tavalla kuitenkin kyykyn näköiseen asentoon meet ja tuut sieltä niin kuin ylös, niin minkälainen se paine kaikissa nikaamissa ja kaikissa on, siis se on ihan jäätävä. Ja minkälaiset riskit siinä on, jos lähdetkin vähän keikkumaan sun muuta, niin auttaako siinä nyt pari kaveria sillä päässä, jos sulla on 500 kiloa ja rusennut siihen saatana alle, yhtäkkiä pamahtaa joku polvi, niin on se kyllä niin kuin ekstreme homma. Kyllä mä sanoin, kun mä kyykkäsin sen 300 kiloa, niin mulla oli olo, kun mun päällä olisi juna vetänyt, tiedätkö? Se tuntui, kun mut olisi niin kuin jyrätty alle. Mä sattui ihan kaikkea. Vittu, joka puolella vaan sattui, kun keskusarvosta. Oli sellaista niin kuin ihan sairaista kipua. Joo, on se, toi on extreme laji, mutta kumpi on vaarallisempaa? Niin, no miksi kehorakennus olisi vaarallinen laji? Jos me puhutaan, no... Tietysti kaikki laji, kun mennään ekstriimiin, niin... Se on vähän vaarallista. Ehkä kehorakennuksen vaarallisuus on siinä, että ne, niin kuin ihan oikeasti, nyt unohdetaan ihan oikeasti, sanot on, jos mä oon väärässä, mutta mun mielestä kehorakennuksen kaikista epäterveellisiä vaarallisin osuus on siinä, kun se paino nostetaan joko liian nopeasti ylös, tiedätkö, että se syödään liikaa, se on liian raskas prosessi ottaa 10 kiloa, tiedätkö, eli se painon äkillinen nousu tai päivässä 10 kiloa, ne on niitä kaikista vaarallisimpia. Ja sitten taas, kun viedään ihan
älyttömyyksiin se nesteen poisto vielä diureettiaineilla, niin silloin mennään kyllä vitu vaarallisiin asioihin. Mutta se tavallaan se ylensyönti ja se painon nousu, niin se on varmaan se kaikista vaarallisin juttu oikein, se epäterveellisin juttu. Sanotaan, että vaarallisintahan on se aina, kun sä teet sellaista, mitä sä et tiedä, mitä sä oot tekemässä. Se tekee kaikesta niin kuin vaarallista, varsinkin kehonrakennuksessa, jos sä et seuraa sun terveydentilaa, sä et reagoi asioihin, mitä sun kroppa sanoo, mitä se näyttää verikokeissa ynnä muussa, niin se tekee sitä, tietämättömyys tekee vaarallista, ja liian moni on tietämätön, sanotaan näin. Että niin, se on niin kuin se oma mielipide, mikä tekee kehonrakennuksesta vaarallista, niin tietämättömyys. Vittu, miksi toi tulee aina niin vitu hyvin vastauksia? Mä tykkään aina, että toi on todella aina erilainen perspektiivi tuohon. No hyvä, se menee. Oota hetki. Tämä on yksi kysymys vielä. Aha. Sopii paremmin, kun tulee niitä tietäviä vastauksia, niin kuin on tämmöiset. Okei, kaksi kysymystä. Toni osaa varmaan nopeita vastaa. Kuinka paljon menee rahaa ruokaan kuussa? En laske. Jos meitä, jos tämä on varmaan niin kehonrakennusruokailu, niin en mäkään, mutta siis vittu, kun en mä osaa sanoa yhtään. Varmaan, no sanotaan sille, että mitä? Hei, tää näin. Kummalla menee tuonne enemmän rahaa? Sulla vai ihmisellä, joka on vaikka 70-kiloinen toimistohiiri, mutta se menee syömään vaikka aina työpäivinä suppeihin, ja tiedätkö, että se ottaa se 12-13 euron ateria kerralla, ja sitten se syö jonkun vittu ärkioskin bagelin aamupalaksi kahvissa maksaa femman. Kummalla menee oikeasti enemmän rahaa? Siinä 70-kiloisella toimistohiirellä vai sulla? Siis kyllähän hän pystyisi tekemään sillä tavalla, että hän ei menisi niin älyttömästi rahaa, tai voisi mennä jopa puolet vähemmän, mitä menee, ja saisi samat tulokset, joka olisi tietysti fiksua, mutta me on tehnyt sen päätöksen, että se, mitä minä laitan suustani sisälle, vedän omaan elimistööni, niin minä en katso sitä, että paljon se maksaa, vaan minä katson sitä, onko se hyvää, ja niin kuin, mitkä sen arvot on, mistä se tulee, sun muuta, niin minä katson tämmöisiä asioita, sen jälkeen katson ehkä vasta hintaa. Niin kuin, että ruoka on semmoinen asia, missä meikäläinen ei niin kuin, pihistele yhtään oikeastaan. Se kertoo hyvin se karanteeniviikko, kun oli korona päällä, niin siinä katsoi, kun mun äiti kantoi tuohon ovelle niitä ruokakasseja, kävi kaupassa, niin se viikon saldo, siinä nyt oli jotain myös Elinan hommia, Elina tilasi myös omia, niin se oli yli 200 euroa, se viikon ruuat, mitä minä tilailin tähän. Et siinä nyt oli tietysti silleen vähän sitä sun tätä, että oli ehkä muutakin kuin niitä omia sappoja, mutta sitten jos tähän laskettaisiin lisäravinteet sun muut päälle, niin kyllä minä sanon, että kyllä se tonnissa varmaan pyörii. Lähemmäs. Toni syö laadukkaasti kuitenkin. Se on hyvä. Lempi supersetti. Mä kerron hyvän supersettikompon. Tää on Carliiton kompo. Tää on tosi kova. Kokeilkaa ihmiset, jotka tekee volyymitreenaamista. Elikkä pystypunnerus. Mä tein sen silloin Vikingin pystypunneruskoneessa, mutta se voi olla Smithissä tai käsipainolla tai millä ikinä. Pystypunnerus ja viparit sivulle. 4 sarjaa ja molempia 12 toistoa. Ja mä lupaan, että sun oikeavät on ihan piton tulessa sen jälkeen. Jos sä tykkäät tehdä reena volyymilla, mä nyt taas treenaan ihan toisella tavalla nykyään, mutta jos tekee tuommoisia volyymitreeniä, mitä suurin osa kuuntelijoista varmasti tekee, niin tuossa on hyvä supersetti kombo, kannattaa testaa. Rennellä jotain mielestä. Suosikkia. Vastaan sama, en mä keksi mitään tuohon nyt, hyvä. No, siis ainut oikeastaan, mietin supereita lainkaan, mutta niin mikä on jäänyt mieleen aiemmilta vuosilta, niin supersarjana esimerkiksi, jos puhutaan vaikka selästä, niin pullover taljassa ja siihen heti perään räkkiveto. Oli aika semmoinen mehukas tuohon latseille. Ja sitten kyllä jos reisiin mennään, niin oikeastaan kaikki, mihin sä otat niin kuin reiden ojennuksen eteen. Meet sitten sen jälkeen suoraan tekemään smittikyykkyä, kyykkykonetta, prässiä, hakkia, niin kyllä se tekee siitä aika hardcoren tuntusta kyllä, että niin
tai sitten kulmasoutu ja siitä superina maastaveto. Ei tarvitse vaihtaa painoa. Lähdet vetää maasta sitten, kun kulmasoutu loppuu, niin sitten vaan vedetään maasta sarja loppuun. No se voisi olla kans. Joskushan tehtiin, Timon kanssahan tehtiin silloin vuorosarjona, kokeiltiin silloin, meillähän oli niinku tota penkkipunerus ja kulmasoutu. Se oli mielenkiintoista. Joo. Vastalihaksia vedettiin superina. Joo. Tässä on joku yksi vielä. Otetaan yksi vielä. Okei, no tässä on ehkä yksi ainut hyvä kysymys nyt, jos on vähän reellisiä. Mitä mieltä olette siitä, että suomalaiset nuoret tekee X-summan rahaa kuussa myymällä kamaa, ja ottakaa muutakin kantaa huumebisneksen nuorten keskuudessa ja kokemuksia? Vittu, nyt pätki niin paljon tuo puhe, että en kuullut. Nuorten huumeaine maailmaan, eli nuoret tekee fyrkkaa ja myy huslaa. Ei, ihan siis aivan saanut perseestä tietenkin. Mitä tuohon voi, mitä mieltä tuossa voi olla? Tuohon vitu on ihan paskaa. No kyllähän. Mä en miettinyt huumebisneksestä. Hieno homma. Ei. No tiedätkö, mikä tässä on? Mä just tästä puhun Mellulle yksi päivä, että kun mä aloin käyttää steroideita, niin mua hävettiin sellaisena. Mä häpeisin sitä. Mä tein itse sen päätöksen, mä aloin käyttämään, ja mä häpeisin sitä. Koska mä ajattelin niitä samalla asialla kuin huumeita, että se on huono asia. Ihmisiä, nuoria valistetaan huumausaineista koulussa, ja vanhemmat sanoo, että ei huumeille, kaikki tämä paska. Minkä takia tätä ei ole tehty steroideissa? Tai sellainen, että nykyään jotenkin tuntuu, että monet nuoret leijuu sillä, että ne vetää jotain testoja ja ne ei näytä siltä, että ne käy salilla tälleen. Niin se on jotenkin semmoinen, että ehkä mä oon nykyään enemmän huolissa siitä, että miten nuo jotkut aineet, steroidit sun muut, ja mun mielestä se on tullut jotenkin somen myötä niin sellaiseksi, niin kuin, no, se on niin kuin, kuulostaako vähän vittu hörhöllä vai mun mielestä se on vaan niin paha asia tavallaan, tietysti. Ihmiset käyttää, niin ne eivät tiedä, mitä ne aiheuttaa. Ja sitten tuntuu, että sellaista, mä oon itse yrittänyt valistaa, tässäkin mä yritän valistaa ihmisiä tästä sit aiheesta. Niin kuin, miksei sitten niin kuin puhuta, kerrota? Miksi on niin, niin kuin, tai se, miksei niitä varoiteta? Koska en mä muista koulussa ainakaan, että mulla olisi tästä asiasta ikinä sanottu, varoitettu. Huumeista kyllä vittu. Näytettiin kaiken. Mä muistan vittu edelleen, ei se ole hirveän pitkä, kun mä oon ollut yläasteella, että 10 vuotta. Mä muistan edelleen niitä vittu videoklippejä, mitä meille näytettiin niin kuin huumeista, niin kuin, että kuinka pahaksi on, kuinka ne tuhoaa sut ja niin kuin, semmoisia oikein niin ylinäyteltyjä. Meitä vittu peloteltiin siitä aiheesta. Miksei tosta asiasta ikinä, niin kuin, miksei sitä tuoda samalla tavalla esiin, koska varmaan enemmän damakeja voi jopa saada noilla aineilla, kun no, en mä tiedä, mutta siis on oikein niin kuin, kemiaa, lääkeaineita muuttaa sua monella eri tapaa. No tietysti sanotaan tälleen näin, että niin eihän varmaankaan niin kuin anaboliset steroidit ja sun muut, niin ei ne niin rajuusti niin muuta sun harkintakykyä kuin vaikka tietyt huumausaineet. Että niin, tavallaan en pysty niistä niin kuin puhumaan niin kuin samassa lauseessa, niin kuin pystyn vaikka hiilihydraatista ja vittu proteiinista, ne eroo ihan samalla niin kuin paljon toisista. Mutta se on silti kuitenkin vähän niin kuin, että ne on molemmat ravintoaineet, molemmat on ulkoisia substansseja, jotka tekee tavallaan niin kuin kuitenkin jollain tapaa huonoa sulle. Mutta niin se varmaan, niin, minkä takia niin sitä... Ei, mun mielestä toi analogia ei toimi yhtään, mun mielestä niin kuin, ei, se on ihan eri asia. Et se on niin kuin, toinen johtaa, toisten käyttäminen johtaa päihtymykseen ja toisella taas yritetään boostata jotain tuloksia paremmaksi, niin ne tavallaan ne asiat, mihin ne kohdistuu, niin ne on niin erilaisia. Toinen on enemmänkin harkitumpaa toimintaa ja toinen on vaan sitä päihtymystä niin kuin pääasiassa. Niin on silleen vaikea tavallaan ruveta valistamaan semmoisesta asiasta, että se saattaisi jopa herättää. No toisaalta kyllähän huumeistakin valistaminen niin herättää ehkä mielenkiintoa, kyllä. Ja, mutta kuinka paljon se herättäisi sitten niin kuin nuorten jätkien mielenkiintoa esimerkiksi niin kuin anabolisiin steroideihin, jos niistä ruvettaisiin puhumaan, että tässä on kuva nyt, kun niin tämä henkilö A, niin tässä se ei vielä käyttänyt steroideja, ja tässä on kuva B,
kun hän on käyttänyt 3 vuotta steroideja ja syönyt todella puhtaasti ja treenannut kovaa, että niin tota, ja varmasti haluaa lähteä tämmöiseen kelkkaan, niin me veikkaan, että aika iso osa niistä jonneista sanoo, että haluan. Ja mistä tämä on? Melkäinen sai nappi. Tämä on kyllä totta. Mutta onko se teidän mielestä muuttunut sitten, mitä se oli ja mitä se on nykyään? Sanotaan on vaikka, todellakin. Että, on mun mielestä se on paljon sellaista yleisempää ja kun mä tuossa sanoin. Avoimempaa. Niin ja jengi siitä niin kun jopa välillä leijuu, tiedätkö, ja sun muuta. Koska mua hävetti silloin aloittaa käyttää. Aina silloin, kun mä niin kun, eikä mulle, mä en tiennyt siitä asiasta yhtään mitään. Mä luulin, että se Ronnie Coleman käyttää. Ei mulla ole mitään, ei kukaan puhunut. Se on niin kuin, ei sitä ollut missään. Eihän se ole niin kuin. YouTube oli vähän niin kuin semmoista, että ei ollut YouTubea ja sun muita. Minä olen nähnyt sitä ikinä semmoisena elvistelyn aiheena. Ja siis tavallaan elvistelyn sillä aiheella niin aina niin kuin suoraan niin kuin verrataan idiotismiin. Idiotismiin kyllä siinä, että jos näillä asioilla niin kuin lähdetään elvistelemään. Et se kyllä kertoo sit enemmän ehkä käyttäjästä kuin niistä aineista sitten, että mitä on käytössä, että niin tota, kummallakaan puolella en ymmärrä sitä elvistelyä, mutta niin tota, se on ehkä sitten johtuu jonkin sortin muista ongelmista. Onko Renne? Paras tämä show kiinni, mun pitää pakkaa, että näitä muutokamoja tässä pikkuhiljaa. All right. Koko iltaa tässä jauhaa. All right. Joo, jätetään tähän sitten. Rennellä riitti. On tässä tunti vedetty jo, hei. On pitkä pätkä. Oh, pitkä pätkä puhua kiveksistä. Yeah. Alrighty, nähdään sitten ensi viikolla. Ensi viikolla vielä. Laittakaa Renne ja Toni seurantaa tuolta. Description boxista löytyy lisää tavaraa sitten. Ensi kertaa, kiitoksia kaikille.